kuule koteton rapina. Hei kaikki, tervetuloa taas yhteen aika lämpimää ilmaa. Lumi sulaa hirveetä vauhtia. On, oliko +3 astetta, kun mä heräsin. Koko yö on ollut plussaa, niin tää on sulanut. Niin. Mun täytyy tilata ravinkalippu. Mun kortiston lataus loppuu. Lähetetyt GV numeroon 72450. Lähetä. Ja ihan kohta. No, nyt mä sain vastauksen. Ja mun ratikkomatka on maksettu 21 kruunua. No, lopetetaan tulla ihmisiä, niin jatketaan nyt myöhemmin, jos mä en löyä ihmisiä. Työkavereita. Mahtavaa. Liukasta täällä ainakin on. Kuten äsken huomasitte, oli paljon vettä raiteilla. Ja muutenkin täällä on hirveästi vettä joka paikassa. Kaikki sulaatte. Mitäs sitten? Niin, sen takia, että kun kaivot on tukossa tämän lumen takia, lunta ja jäätä on kaivon päällä, niin vesi ei mene mihinkään ja tälle pinnalle ja täällä on tulva. Ja nyt saa ajatella ne talon katot. Kun lumi rupeaa sulamaan, se muuttuu painavammaksi koko ajan. Että täällähän rojahti muutaman rakennuksen katto on rojahtanut sisään. Yksi on asematalon lasikatto. No, tästä on pikkuhiljaa kevät tulossa, mutta vieläkin on lunta luvattu. Toivottavasti se tulee veteen, mä oon kyllästynyt tähän. Tuolla rakennetaan taloja. Tää on savipohja suurimmaksi osaksi. Tämä maa, niin laittaa hirveän isoja betonitolppia maahan hakkaa. Tätäkään ei ole aurattu, mutta se on sulanut niin ei ole tarvinnut auraa. Kohta te näette taas vihreän ruohon.
Patteritkaan ei ole lopussa. Muistikortti on 8 minuuttia jäljellä. Mä kuvaan sen kokonaan. Kotimatkalla tai jossain. Joo. Mikä on polku? Kuten huomasitte tuolla välkkäsvalo, mä en ymmärrä. Mun pää ei mene, että mitä järkeä on olla välkkävä etuvalo. Tässäkin, kattokaa vettä. Niin, mitä järkeä on olla välkkävä etuvalo? Ajattelin, jos sä ajaa pimeässä, sä näet vähän väliä et näe. No ihan, mä en oo ymmärtänyt sitä, että minkä takia ihmiset käyttää välkkäviä pyörävaloja. Näitkö te? Valot sammu. Tämä suojakeli tekee mut hyvälle päälle. Senkin takia, että lumi sulaa. Mä en oo nähnyt maata joulusta lähtien kunnolla. Että se on iso juttu. Niin, ja teille tiedoksi mä meinaan ostaa ton iRiver Story e-book readerin. Että ihan näinä päivinä. Senkin takia, että mä oon ajatellut, että mä en osta yhtäkään kirjaa enää paperimuodossa. Mä oon kyllästynyt siihen, kun ottaa niin paljon tilaa. Mutta tuli mieleen, että tämä on hirveän hyvä paikka pitää samalla vlogia, kun kävelee työpaikalle. Mä oon ihan yksin, tuolla tulee se mopoäijä. Ja niin edelleen. Tää on liukas. Sitä enemmän mitä mä puhun, sitä hankalempi mun on tehdä näitä videoita. Tai se on hankalaa, se on vaan hauskaa tekstittää. Mun täytyy se Cool Blue Lightsin pakettiin saada lähtemään niin pian kuin mahdollista. Kilpailija. Lumi auraa ja näytti olevan pihassa. Siltä kuulostaakin. Tää ei oo hauskaa. Muuten tämä suojakeli on hauska. Tulee kevät. Siellä on sinne. No, lopetetaan. Aurinko paistaa.
kaikki lumi sulaa. Vettä satanut tänään. Ja Juovuksissa olevia nuoria liikon perjantai. Tunnelissa ei ole lunta. Täällä on vettä joka paikassa. Mä olisin kuvannut aikaisemminkin, mutta en mä pystynyt, koska mä en viittinyt, kun mä juttelin yhden muun pomon kaverin kanssa. Tää oli 10 tunnin työpäivä. Ei ollut hauskaa. Tai oli hauska, mutta oli työläs. Ja täällä mulla on ruotsalainen mangalehti ja sitten iso kasa kulttielokuvia. Vanhoja, niin huonoja elokuvia, että ne on oikein hyviä sen takia. Mä en jaksa kantaa, että tätä painaa ainakin 10 kiloa. Ja nyt jos tulee pakkaa, niin on ihan jäässä huomenna aamulla. Tää on jo nyt jäässä. Melkein. Ai, tää on lukossa jopa. Kuuluuko tuo ääni? Se joko satamasta tai kivimuskaa. Kiitos kun katsoitte, katsoiko mun muita videoita. Nyt ollaan kotona. Ja huomenna aamulla kirpputorilla. Noin. B. Okei. Nähdään muissa videoissa.